Me ollaan nyt aika mielenkiintoisen jutun äärellä. Me ollaan nimittäin katsomassa, miten homekoira työskentelee. Miten sä oot päätynyt homekoiratyöhön? Olen laborantti koulutukseltani ja työskennellyt 12 vuotta siellä ja parikymmentä vuotta harrastanut koirien kanssa. Ja sitten päätin yhdistää nämä ja saa siitä vähän apua myös ihmisille sitten. Kyllä, kyllä. Kerrotko sun koirasta vähän, mikä nimi on ja mikä merkki ja mikä ikä? Nex on Hovawart uros ja 4 vuotta. Vuoden verran nyt tehnyt näitä homekoirahommia. Kyllä. Miten homekoiraa koulutetaan tai miten te harjoittelette homekoiran kanssa? Me lähdettiin tähän sillä lailla, että hain 2 eri homekoirakouluun ja päästiin pääsykokeisiin sinne ja toisen valitsin niistä ja se on tuolla Länsirannikon koulutuskeskus Vinnova Kullaalla ja siellä on tämmöinen hajuerottelukoulutus sitten, missä me ollaan opiskeltu tätä hajuerottelua. Meillä on nyt tässä kaiken näköisiä pikku pilttipurkkeja, missä on kaiken näköistä eri rakennusmateriaalia. On tämmöistä kovalevyä, no sitten on villaa, on kaiken näköistä. Liittyykö nämä jotenkin tähän reenaamiseen tai kouluttamiseen? Kyllä, juu. Eli periaatteena siinä on se, että me käytetään semmoista hajuerottelurataa näissä koulutuksissa ja koiralle koulutaan siihen se homeen haju tärkeäksi. Ja radalla on tyhjiä, missä ei ole hometta ollenkaan, tämmöisiä nollahajuja, eli puhdasta villaa, puhdasta puuta, ihan luonnosta hiekkaa, lehtiä ja sitten on yksi purkki, jossa on homeista materiaalia eri materiaalissa ja aitoja näytteitä, niin siellä koira niistä 5 purkista ilmaisee tassulla sen yhden purkin, missä on sitä homeen hajua sitten. Kyllä. Miten nyt, kun tässäkin justiin täällä on jotain bituminpalasta ja kaiken näköistä, näissä tietenkin varmasti lähtee erilaisia tuoksuja, niin erottaako se koira vai opetetaanko se usealle eri homeelle? Kyllä joo, eli jo koulutustilanteessa silloin kun aloitettiin kouluttaa, niin meillä oli laboratorion tutkimia rakennusmateriaalinäytteitä, missä oli 20 eri homelajia ja eri sukuja, jotka on juuri oikeita aitoja kosteusvauriomateriaaleja. Ja siellä sitten on tosiaan homeiden lisäksi on myös muita mikrobeja, hiivoja ja bakteereja ja näitä. Kyllä. Miten nyt me ollaan tämmöisessä vähän vanhemmassa kohteessa, mihin me olisi tarkoitus sitten katsoa, miten toi koira lähtee täältä nuuskimaan, niin miten tämä koira ilmaisee sitten tämän, kun se löytää jonkun kohdan ja kuinka tarkasti se löytää sen sieltä? Tämä koira ilmaisee tassulla ja koira yrittää etsiä sitä voimakkainta hajukohtaa, mistä hajua tulee ja siihen se on sitten, jos lattian läpi tulee, niin tassuilmasto tulee lattiaan. Myös rakenteiden sisällä voi liikkua, eli silloin tulee seinään, mutta myös tämä koira on opettu ilmaiseen ylhäältä päin tulevia hajuja. Eli jos on ylhäältä kattovuotoa, niin sieltä sitten koira saattaa nousta takajaloilleen ja laittaa etujalat seinään vasta ja ilmasta ylöspäin. Kyllä. Mitkä on semmoisia perusjuttuja, esimerkiksi nyt jos tämmöisessä kämpässä on, niin semmoisia, mistä se yleensä löytää? Onko piipun ympäristät, jotkut ilmavuodot tietenkin nurkissa tämmöisessä talossa varmasti löytyy. Se varmaan kaikki tämmöisetkin löytää sieltä. Kyllä. Ja nuo vanhat hormit on sellaisia, että sinne helposti tulee ja siellä on sitten saattaa olla myös piipujuurissa vuotokohtia katolta ja näin, niin niihin tulee sitten. Ja jos on alapohjassa on ongelmaa, niin silloin lattioihin saattaa tulla paljonkin ilmaisuja. Että se vanhoissa paikoissa sitä hajua on jo pitkään tullut, niin sitä hajua saattaa olla paljonkin. Sä palkitset sitten aina ruoalla sen tai jollain makupalalla, kun se löytää sen? Joo, se saa makupalan siitä löydöstään, että sehän tulee periaatteessa aina taloon etsimään minun tekemiä piiloja, että sehän luulee, että kaikki on treeniä ja tehdään ja sitten kun oikeasti treenataan, niin ne on tosi tarkkoja ja vaikeita piiloja ja koko ajan yritetään tehdä sille koiralle vaikeita, että se joutuu todellakin etsimään ja tekemään tarkkaa työtä, että se tekee sitten kohteissakin tarkkaa työtä. Kyllä. Tämä on siinä mielessä tämmöinen homekoira on aika näppärä, koska pystytään tekemään ilman, että tehdään rakenteisiin mitään reikiä, koska se haistaa sieltä rakenteen läpi. Et silloin jos homekoira merkkaa jonkun kohdan, esimerkiksi jonkun nurkkauksen tai jonkun oikein voimakkaasti, niin silloin on syytä, että sinne tehdään sitten parempia tutkimuksia, mutta ennen sitä ei tarvitse mitään reikiä tehdä seiniin. Juu, ei, että hajut joskus kulkevat
pitkänkin matkan päästä, että se pitää vähän, kyllä siinä pitää sitten olla asiantuntija, joka tekee jatkotutkimukset, että osaa ymmärtää se, että mistä ne hajut voi tulla, että se ei välttämättä aina ole juuri se ilmaisukohta, vaan ja siinä pitää ymmärtää tätä rakennustietoutta ennen kuin lähdetään avaamaan niitä sitten. Nyt kun tämä on tämmöinen kuvauskohde, niin mehän ollaan vähän jemmattu tänne näitä niin sanottuja homepiiloja, että se koira löytää niitä ja tietenkin kameroiden kanssa ollaan vähän edessä, niin miten jos sä meet ihan normaali kohteeseen työskentelee, niin miten se homma lähtee käyntiin? Se lähtee käyntiin, että ensin tarkastan tilan, että siellä on koiralle turvallista ja asukkaiden tavaroita, ettei vahingossa mitään tipu. Ja sitten jos otetaan vähän seinää, pintaa esille joistakin, jos mahdollista, siirrellään vähän huonekaluja, jos on tarpeen. Ja sitten tuon koiran sisälle ja mulla on tämmöinen kamera, jolla mä kuvaan sen kartoituksen. Ja sitten kartoituksen jälkeen mä haastattelen asukkaan ja kotona sitten teen raportin asukkaalle, jossa on pohjapiirustus siitä tilasta. Ja sitten merkitsen videolta ne ilmaisukohdat pohjapiirrokseen ja raportissa kerrotaan sanallisesti, siinä kerrotaan vähän koirasta ja ilmaisutavasta ja annetaan vähän suosituksia, mitä tehdä jatkoon ja myös mun ohjaajan aistimat, niin kuin ihmisaistein tehdyt huomiot, jos on semmoisia, niin ne myös mainitaan siinä. Kyllä. Miten sitten tämän raportin jälkeen, niin jatkaako asiakas siitä sitten eteenpäin vai sun kautta varmaan jotain yhteistyökumppaneita löytyy? Juu, minun kautta on jotain yhteistyökumppaneita, voin suositella ja itse teen myös jotakin sisäilmatutkimuksia, voin tehdä lisäksi, jos asiakas niin haluaa ja pyytää ja tarvii niitä sinne. Ja taikka sitten asiakas itse ottaa rakennusalan asiantuntijoihin tai sisäilmaasiantuntijoihin yhteyttä ja valitsee sieltä sitten, kenen kanssa tekee jatkoja.